Hyvää huomenta ja tervetuloa vuoden ensimmäiseen Teknologiateollisuus ry:n talouskatsaukseen. Minulla on lopultakin teille jotain aavistuksen verran positiivisempaa kerrottavaa. Teknologiateollisuuden näkymät ovat kirkastumassa, vaikka kaikkia huolia talouskasvusta ei voikaan vielä hyljätä. Viennin kehitys on edelleen vaatimatonta ja voi perustellusti sanoa, että Suomi menettää edelleen markkinaosuuksia maailmalla. Näyttää kuitenkin siltä, että vienti kasvoi viime vuonna vajaan 1%. Uudet tilaukset kasvoivat vuoden edelliseen neljännekseen verrattuna lähes neljänneksen. Vaikka neljän laivatilauksen aiesopimuksia ei ole vielä kirjattu uusiin tilauksiin. Myös tarjouspyyntöjen määrä on lisääntynyt loppuvuonna. Ennustamme alkuvuoden liikevaihdon kasvavan verrattuna viime vuoden vastaavaan aikaan. Ohessa näkyvät kasvussa olevat vientialat, joiden osuus kokonaisviennistä on noin viidennes. On huomattava, että korkeaa lisäarvoa tässä ryhmässä edustavat vain lääkintälaitteet eli terveysteknologia. Viennin kasvu on siis edelleen hyvin kapeilla hartioilla. Viennin kasvu, joka perustuu laivatilausten, autotilausten ja Äänekosken tehtaan uuteen tuotantoon vuoteen 2020 mennessä, on noin 5% koko Suomen viennistä. Vientivetoisessa työmarkkinamallissa vastuun ovat ottaneet vientiteollisuuden työnantaja- ja palkansaajaliitot. Ja vientiliittojen tulisi voida asettaa maksimitaso palkkakustannusvaikutukselle. Tämän seurauksena päästäisiin uudistamaan työehtosopimuksia laajemmin, paikallisten ratkaisujen tekemiseksi ja hillitsemään koko valtakunnan kustannuskehitystä. Positiivista virettä on siis ilmassa. Mutta haluamme odottaa vielä lisää positiivisia uutisia viennin kasvusta. Hyvää kevättä!